Me Mestiksessä halutaan elää meidän arvojen mukaisesti ja vaikuttaa yhteiskunnallisesti. Me halutaan näyttää, että urheilussa on voimaa ja sillä voidaan tehdä hyvää. Jääkiekko on lähellä ihmisten arkea ja sitä pelataan ympäri Suomea. Vahva paikallistason toiminta ja viestintäkanavat takaavat sen, että löydämme yhdessä uusia verenluovuttajia ja saamme mahdollisuuden muistuttaa verenluovutuksesta jo nykyisiä säännöllisiä luovuttajia. Olemme suunnitelleet yhdessä toimintakonsepteja, joista osa käynnistyy jo tällä kaudella. Hengen pelastaminen tulee näkymään konkreettisesti arjessa. Muun muassa virtuaalinen hengenpelastajaliiga starttaa ensi kauden alussa. Sillä meillä on tarkoitus aktivoida uusia verenluovuttajia leikkimielisiä kilpailukeinoja hyväksikäyttäen. Jokainen meistä voi joutua tilanteeseen, jossa verenluovuttajien apua tarvitaan. Verenluovuttaminen on helppo tapa pelastaa ihmishenkiä.